Suomalainen yliopisto hakee uusia muotojaan perinteiden ja tulevaisuuden haasteiden keskellä. Yksi tapa vastata muuttuvan yhteiskunnan ja kansainvälisen kilpailun tuomiin vaatimuksiin on luoda entistä laaja-alaisempi koulutusympäristö. Taideteollisen korkeakoulun, teknillisen korkeakoulun ja Helsingin kauppakorkeakoulun yhdistyminen Aalto-yliopistoksi on esimerkki eri alojen kumppanuudesta. Tässä tapauksessa siis yhdistyy kolme hyvin erilaista aluetta. Opiskelijalle tarjoutuu ikään kuin maailma avoimena, voi opiskella kaikissa näissä kolmessa korkeakoulussa, toki niillä rajoituksilla, mitä on siinä omassa pääaineessa. Mielestäni on tosi hienoa, että pystyn esimerkiksi ottamaan kursseja vaikka Taikista tai Kauppiksesta. Erityisesti mulle niin kuin energiatekniikan, energiatalouden lukijana, niin taloustieteen kurssit ja taloustieteen ymmärtäminen olisi tosi tärkeää. Suomalaista opiskelukulttuuria on moitittu usein liian leppoisaksi. Entistä laaja-alaisempi opiskeluympäristö lisää opiskelijan vastuuta omien opintojensa johtajana. Opiskelijoita vaaditaan paljon, toivottavasti pitääkin yliopistossa kriittisyyttä ja myös omaa ajattelua ja omaa sitä vastuuta, mutta opiskelijat saa myös vaatia paljon. Ensinnäkin opetuksen laatua on korotettava, opetuksen ja tutkimuksen yhteyttä on vahvistettava, opiskelijoiden ohjausta on vahvistettava, mutta samalla tämä asettaa haasteita myös niin kuin opiskelijalle, eli vastuun ottamista omasta oppimisestaan ja sitoutumisesta opiskeluun. Eli Aalto ei tule olemaan mikään lepokoti, vaan hyvin haastava paikka opiskella, mutta toisaalta tämä oppimisympäristö tarjoaa siihen tukea ja innostusta. Yliopistojen tärkein tehtävä kasvattaa opiskelijoista huippuosaajia niin työ- kuin tutkimusmaailmaan on pyritty huomioimaan entistä paremmin nykypäivänä. Opetusta on tuotu lähemmäs käytäntöä erilaisten tutkimus- ja yritysyhteistyöprojektien avulla. Se, mitä uutta Aalto tuo tähän, niin on nimenomaan tämä rajojen rikkominen ja ylittäminen. Design Factory on hyvä esimerkki siitä, miten eri alojen opiskelijat kootaan yhteen ihan käytännön projekteihin ja he työskentelee siellä. Yksi hyvä esimerkki tästä tämmöisestä Aallon tuomasta innostuksesta on opiskelijoiden perustama yhdistys, joka tukee yrittäjyyttä Aallon sisällä. Tämä sai jo alkunsa ennen kuin mitään varsinaista yliopistolakia on edes vahvistettu, eli pelkästään se ajatus siitä Aalto-yliopistosta on saanut jo ihmisiä liikkeelle.